Päästiinpähän vielä tälle Talaväkin hiihtoreissulle. Tai en tiedä päästiinkö. Oli tarkoitus tulla hiihtämään tämän Litokaira alueen poikki, mutta sitten tää tie, tää oli tarkoitus mennä siihen lähtöpaikalle, niin tätä ei olekaan aurattu. Ja nyt mä oon sitten jossakin kartan ulkopuolella. Ja. Tää on kyllä todella noloa, mutta tämän kepsin kanssa täytyy nyt alkaa miettiä, että missä tässä ollaan menossa. Eikö tämä ei toimi. Otetaanko suunta auringosta? Ei, kyllä tämä toimii. Mä en vaan osaa käyttää tämmöstä uutta hienoa laitetta. Kartta päälle. No niin, eiköhän tämä tästä Joo. Eikä tämä tästä tää reissu lähde sujumaan. On se hyvä, ettei asiat liian helppoja. Ja koska osa se tylsä hiihtää vaan tietä pitkin sinne alkuperäiselle lähtöpaikalle ja mä tykkään oikoreiteistä, niin nyt lähdetään sitten kohti tuntematonta. No niin, ensimmäinen suo. Ja tuolla sitten nyt näkyy suon takana parit voimalinjat, että ne löytyy sitten jo meikän kartalta, niin eiköhän tästä päästä nyt. Voidaan heittää kepsi pois. No siinä on nyt voimalinja. Elikkä mun pitäisi olla aika lailla kartalla. Joo, nyt ollaan kartan reunalla. Elikkä tämä reissuagendahan nyt olisi semmonen, että tarkoitus hiihtää tämän koko Litokairan alueen poikki. Lähin tuolta Liekokylältä ja sitten suunta on pohjoiseen. Ja sieltä Ranuan päästä niin mulla lähtis palluukyyti sitten 4. päivänä. Matkaahan tulee semmonen ehkä 40 kilometriä kokonaisuudessaan. Mutta riippuu tietysti vähän siitä, että minkä verran tulee mutkiteltua. Että varmaan vähän enemmän. Siinä se on. No niin, eiköhän tämän päivän hiihtelyt ollut tässä, niin pääsee leirin pystytykseen.
Liekö tuo kaikkien taiteen sääntöjen mukana, mutta kyllä mä luulen, että tuossa nukkuu. Ai että. Pitipä se tämäkin reissu vielä nähdä. Tällä hetkellähän tuolla ulkomaailmassa jyllää tuo koronavirus. Ja sen takia multakin perinteinen pääsiäisvaellus tästä peruuntui. Oli tarkoitus olla tälläkin hetkellä tuolla Ruotsin tuntureilla kalastamassa rautua ja keräämässä otsaan rusketusrantuja, mutta toisin kävi. Mutta en tiedä. Nyt kun tuli tähän suolle ja on vaan tässä, niin ei edes hirveästi harmita enää. Mutta täällä ei oo mitään koronoita. Ei täällä kyllä oo hirveästi mitään muutakaan. Mutta silti täällä on ihan kaikki. Kohtuu hyvin on kyllä suksi luistanut tänään, kun hankikanto on miltei erinomainen. Mutta kyllä täällä lunta on. Jos haluatte nähdä, niin eipä tämä uponnutkaan kovin syvälle. No niin. Minkäs verran täällä oikeasti on tätä lunta? Ja Simona lunta. Ui. Joo, siinä on pohoja. Jonkun verran. Jonkun verran on. Joen ylitys. Hyvin on jäässä. Sitten voisi alkaa katsella leiripaikkaa. No niin, tervetuloa tänne hyvinkin matalaan majaani. Mullahan tässä kattona säältä suojaamassa tommonen iso 3x4 metrinen tarppikangas. Sitten tähän reunalle tulee mulla petipaikka. Vasemmalla puolella niin näkyy keittiö. Kaikki romppeet mä saan tuonne perälle. Ja sitten tuossa eessä on nuotiokuoppa makkaranpaistoa varten ja kaiken kruunaa sitten suonäköala. Ei huono. Ulkoisestihan nyt näyttäisi, että kaikki ihan täydellisesti, mutta ei oo. Meillä on jotakin pielessä. Ei oo koronaa, mutta en oikeasti tiedä mikä on.
Tiedä mitä sitä tekee nyt. Syke hakkaa aika kovaa. Sitten hajotin kännykän laturiin johon. Et en saa puhelimenkaan enää lisää virtaa. Siinä on onneksi vielä ehkä 50% jäljellä, mutta en tiedä mitä tässä pitäisi tehdä. Pitäisikö se huomenna ihellä tonne lähemmäs kohti tietä jo, eikä jatkaa loppuun asti tätä alkuperäistä reittiä. Katsotaan mikä on aamulla vointi, mutta vähän hirvittää tällä hetkellä. Mikä tästä tulee? Todennäköisesti ei oo mitään, mutta kyllä sitä täällä miettii kaikennäköistä kuin yksinään. Joo. Niin tilanteet muuttuu. Vähän niin kuin kroppa kävisi koko ajan ylikierroksilla. Sydän hakkaa ja ei oikein saa nukuttua. Niin mä luulen, että mä hylkään sen suunnitelma hiihtää sinne Ranualle asti. Suuntaan tästä tuohon Tervon laavulle. Siihen ei kauhean montaa kilometriä oo. Ja siitä ei ole pitkä matka sitten tiellekään. Jos siihen kutsuisi paluukyyn. Hajotin vaan tosiaan sen kännykän latauspiuhan. Niin tekis niin mieli lennättää mehtädroidiakin tässä. Ottaa vähän ilmakuvaa, mutta se sitten vaatii taas kännykän akkua. Sen idean sain tuossa yöllä kun en saanut nukuttua, niin siitä droneen tuosta ohjauskapulasta, niin siitä pystyy ottaa vielä virtaa kännykkään. Mutta joo, tämmöstä täällä. Miten siellä? No tuossa mulla on takana niin nyt perinteinen suomalainen sukkapuu. Niitä alkaa nyt nähdä täällä ympäri erämaata. Varsinkin tämmöisillä aurinkoisilla kevätkeleillä nyt kun joulukin lähestyy. Komea. Ja olipa hyvä, että unohdin aurinkorasvankin kotiin. Saadaan niitä rusketusrantuja. Ihmettelinkin vähän, että miksi tuo ahkio tulee niin keviästi. Siinä on Tervon laavu. Vähän näyttäisi, että tulipaikkaakaan ei ole kukaan käyttänyt ihan hetkeen. Ja se on näköjään otettu pois käytöstä koko laavu. Että semmoista. Tarkistetaanpa puuva ja... No siellä on kuitenkin vielä entisiä polttopuita. On kyllä sinänsä melko harmi, jos otetaan pois käytöstä tämmöiset paikat. Hauskintahan tässä on, että itse kävin tällä laavulla viimeksi joulukuussa, niin
Täällä on edelleen meikän tekemät kiehiset. Ei oo vissiin kelevannut kellekään. Tai sitten tosiaan on niin, että ehkä näitä tulipaikkoja ei kannata pelkästään Mehtämikkoa varten ihmisten verorahoilla huoltaa. Piti lähteä vielä tuolta laavunsuojista tänne hiihtelemään, koska täällä on suht komia auringonlasku. Pitää tässä pikkuhiljaa alkaa pakkautua nyt kotimatkalle. Vähän tuo jäi reissu taas pikkusen matkaltaan lyhkäisemmäksi kuin mitä oli alun perin ajatellut, mutta no, toivotaan, että se on talavi ensi talvenakin. Ja siistiä kyllä, että en ole yhtä ihmistä nähnyt tällä reissulla, enkä yksiäkään suksenjälkiä omieni lisäksi. Että ihan tässä on ollut semmonen oikea erämaa fiilis. No maali häämöttää. Sainpahan onneksi viimeisillä kännykän akuillakin kutsuttua paluukyydin tuohon Papinpalon tielle. No nyt onkin sitten mielenkiintoinen tilanne. Ei ole tietoa milloin tai minne olisi seuraava reissu. Vähän riippuu tuosta maailman koronatilanteestakin. Toivotaan, että niitä reissuja vielä kuiten tulisi. No niin, tuosta äsken nähdystä Litokairan reissusta on vierähtänyt nyt semmonen 8 kuukautta. Alun perin ajattelin, etten koskaan kyllä tee sitä videoa valmiiksi, koska se meni se reissu sen verran plörinäksi. Eikä sitten tullut hirveästi kuvattuakaan, kun siinä oli muita asioita mielessä enemmänkin. Taustallahan siinä oli se, että mulle silloin edeltävänä syksynä tehtiin semmoinen pienimuotoinen sydänoperaatio, minkä takia sitten mulla leposyke jonkun verran nousi. Ja se oli semmoinen uusi juttu vielä siellä Litokairassa sitten, että ei ollut siihen oikein tottunut ja sitä vaan sitten miettii, että onkohan tässä nyt oikeasti kaikki ihan hyvin. Mutta on käynyt lääkärissä ja ilmeisesti kaikki on hyvin ja kiitoksia vaan lääkäreille ja hoitajille, että nyt pumppu pelittää. Ja me palaamme sitten tämän reissun tunnelmiin, jahka aikanaan sitten seuraava vilimi valmistuu.